No niin, siinähän se Can-Ami jytistelee. Siinä on teoputkia laitettu, niin äänet on muheat siellä. Kaikin puolin kunnossa oliva vehe. On sillä ilo päästellä. 120 mä oon sillä uskaltanut itse ajaa. Vielä siinä olisi ollut varaa vääntää menemään. Kaikki toimii. On vaan säälikö on niin vähällä ajolla. Mulla on viime vuonna ei ajanut metriäkään ja kahtena edellisenä vuonna niin vuodessa 200 kilometriä, niin kyllä se suottaisi tehdä seisoskelle. Katsastuksesta on mennyt heti aina läpi. Tuonne etteikin mulla on tavaraboksi tuolla ja toiset nappularenkaat Originelli alumiinivanteilla.